Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman henkeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksijän syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjarovioista nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. No niin, tervetuloa toisen kauden viimeisen Mitä UFO-jakson pariin. Olen juontajanne Vespa. Me saa Eela taas tässä vetämässä juontoa. Mukava, että olette mukana. Ja mielenkiintoinen jakso taas tulossa, kuten aina. Nimittäin nyt on hyvät setit. Aikaisemmissa jaksoissa vähän on käyty läpi NASA ja kuuta ja tälleen. Ja olen kertonut niissä, että NASA on kadottanut ne alkuperäiset kuuvideot. Niin mistäkään se johtuu, niin se selviää tässä jaksossa, nimittäin Wikileaksiin on vuotanut niitä NASAn alkuperäisiä videoita, tai ainakin niiden kuva-aineetuksia, niin se näkyy vähän mielenkiintoisia juttuja, onko kaikki kuvattu kuussa vai ei, niin se selviää. Ja sitten lisäksi on mielenkiintoista settiä, nimittäin Airil osa 4. Air kertoo lisää salatusta historiasta, Domainin ja vanhan imperiumin sodista, sekä niin kuin maapallon historiaan liittyvistä asioista, miten maapallo on ollut semmoinen hypnoosi-uniplaneetta vähän. Eli mielenkiintoiset setit on tulossa, ja ei muuta kuin let's do it. Right, mennään yhdessä analysoimaan Wikileaksin vuotamia dokumentteja. Mulla on tässä tietokoneella vähän matskua, mitä on tosiaan Wikileaks on vuotanut NASAlta. Näitä alkuperäisiä kuuvideoita. Siitähän on kauan liikkunut kuuja, että ne olisi kuvattu studiossa ja niin edespäin, mutta vaikuttaa siltä, että olisi kuvattu Nevada-naavikolla sekä studiossa. Analysoidaan yhdessä tätä videoa. Tämä on aikamoinen jymypommi, jos tätä sanaa haluaa käyttää. Here we go. You wanna be in pictures. Not the best. Let's see. It's another one to print. I think that's awfully good. That one and the one before it were pretty good. Did we have about 15 seconds? Oh yeah, you got a lot of time. Yeah. I claim this land in the name of... What do you got now? I claim this... Eli siellä on näitä ohjaajat on paikalla ja valaisijat on paikalla, niin edespäin heittää tää läppää. Tämä on niin kuin ainakin se Nevada-vaarikolla. Tänään ei kyllä yhtään sanaa, niin kuin sori. Nevadan aavikolla kuvattua matskua. Ja aika mielenkiintoista täytyy sanoa. Tässä näkyy ilmeisesti yksi ohjaajista, valaisijoista tai muista, mitä tyyppejä täällä on. Tässä välillä tämä näkyy tätä aavikkoa, mikä sitten on vaihdettu mustavalkoiseksi sitten.
on se pystynyt peittämään paremmin sen, kun kuvataan aavikolla, mikä on ehkä vähän ruskeampaa, niin kun se vaihdetaan mustavalkoiseksi, se näyttääkin harmalta ja se sopii näyttääkin kuulta sitten semmoista. Land in the name of... What you got now? Me kuullaan tässä niitä ääniä myös, mitä ne keskustelee sitten tuolla ja ohjaa niitä tyyppejä, mitä pitäisi toimia ja kaikkea, mitä ne se on kuvasten aikana tehnyt. Tämä näkyy, että ne pomppii tuossa ja näistä edespäin. Now move. Tuossa näkyy se kuuluisa lippukohtaus muun muassa. Me nähdään tässä se, että tämä on ihan selvästi maassa kuvattu. Tässä on sitten vedetty mustaksi tuo. Ja sitähän moni epäilee, että miksei, että kuussahan pitäisi näkyä tähdet. Ne pitäisi näkyä paljon kirkkaammin kuin ei ole mitään valosaasteet niin edespäin. Mutta täällä ei näy, koska tuolla näkyy sitten niin kuin horisontti ja muuta, mikä on sitten peitetty tietokoneella myöhemmin. Kautta säädetty valastus sille, että se ei näe. Ja tässä me nähdään niin kuin semmoinen yksi mahdottomuus, mitä kuussahan ei ole vetovoimaa, eikä siis siellä on vetovoima, mutta siellä ei ole ilmakehää, niin sen lipun ei pitäisi heilua. Ja tässä nähdään, että se heiluu aivan samalla tavalla kuin maapallolla. Se heiluu vähän tuulessakin, se ei heilu pelkästään tuossa. Niin tuossa. Tämä näkyy, että ne on selvästi aavikolla. Sitten tässä vähän säädetään kuvakulmaa niin edespäin. Ready? And action! Cut it, Jim. Quit that! Rip 4. He needs to still 41. Talk this mark. Yeah. Or once more, please! Otherwise, he'll change. Let me walk it before you tell me if I don't want back in the middle of it. 41. Tässä voi joku vielä epäillä tässä vaiheessa, että okei, ehkä tämä on tämä alkuperäistä kuumatsku ja sitten siinä on vaan päälle heitetty nuo äänet ja välillä jotain juttuu, tiedätkö, että eihän tässä ole vielä mitään ihmeellä. Sitten tämä koko ajan niin kuin paranee, mennään vaan eteenpäin. Headslight. Pienemme tämän strobelit tämän kanssa vähän ralliin. Tässä näkyy, että kamera kyllä vähän heiluu, mutta niin on. Noilla on toi joku, mä en tiedä miksi ne piippaa tuolla toi ärsyttävä toi. Ilmeisesti silloin aina sitten otetaan kuusi kohtaus, niin piipataan, että se tulee se ääni spaikki, niin se on erityisen helppo sitten katsoa, että missä kohtaa leikataan. Ja sitten tässä on tämä, kun ne lennetään lentokoneella tietyllä tavalla, niin sitten se luo sen, sen tietyn vähäksi aikaa sen painovoimattoman tilan, niin sitten ne on myös testattu. Exactly right, and it has to be, we have to be high enough so that we've got you against blue sky and not against earth as you're coming in. You're coming in the descending approach as you get in. Over. Eli tossa just selitti sitä, että se pitää tulla tietyssä kulmassa, ettei nähä niinku maapalloa, tiiäks, eli sininen taivas tai jotain niinku. Ja eli ne on niinku dronen kanssa lennättänyt käytännössä vaan lähellä Nevada-aavikkoa. We can rehearse it. Said go back and we'll rehearse it and see how it looks. Okay. Ready? And action. Headshot. Tässä on tosiaan 11 minsaa tätä matskua, tai 11 minsaa 44 sekuntia, 1-1-1-1-4-4. No kuitenkin niin mutta luultavasti tätä matskua enemmän, tämä on niin kuin leikätty tämmöiseen vähän virittävämpään pakettiin, että tämä on varmaan monta tuntia tätä matskua. Mä en tiedä, löytyykö Wikipediasta ne niin kuin isompi setti tästä, vai onko se eritetty tälle?
liikuttua, me nähdään helikoptereita. Ja itse asiassa jossain kuukuvissa myös on ollut epäilyttävästi näkynyt siellä taustalla jotain mustia pisteitä ja tämmöisiä, että ne on varmaan ollut just nyt helikoptereja esimerkiksi. Tää selvästi ollaan Nevadan aavikolla kyllä kuvailemassa. Helikopterit lentelee siellä ja tyypit pyörii ja niin edespäin. Sitten ne kokeilee kamera-asetuksia, että miten saadaan niin kuin sopiva kontrasti sille, ettei näy taustallakaan sitten mitään niin edespäin. Tietysti tuohon aikaan on ollut vähän huono tuo kuvalaatukin, että se on pystynyt helpommin peittämään asioita. No näyttää mielenkiintoista näin. Tämä on aika pitkä salaisuus kyllä ollut, että niin kuin pysynyt kauan salassa, vaikka porukka on kertonut kaikki virheet niistä videoista, mutta silti on aina, että joo, juu. Toi, ehkä toi lipuheilunta on ollut se kaikista selkeä. Use the second marker then. Love you, nice. Yeah. Well, this is a hell of a time not to. That's now. Right. We're a little deep now. Right. I lost the line. I got Oscars. We're rolling. See, now you're swara. Right now, Jim, that was better. Forget it. Wait a minute. The third seat. Okay. Step your third. Eli kaikki on niinku studiossa tehty vaan. Kaikki on vaan studiossa tehty ja Nevada-aavikolla. No, miten sitä olisi ketään uskonutkaan, että on se folio, koska pääsee sen. Boy, this is the beauty of this place. It's just absolutely incredible. There's another spectacular view. The pilot who missed the crater. Watch out, John. Let's see, another one to print. I think that's awfully good. They're gonna use clapsticks on this one. Be a mic tap hit. Osa oli selvästi kuvattu niin kuin veden alla myös jo. Näyttää leijuisen näistä. Action. And the symbol of mankind that we can live in peace and harmony in the future. Roll, please.
continues. I didn't take him all the way in. I'd rather than even say anything about the, you know, about the, I like to keep this stuff to an absolute minimum. Here, Carl, I'll follow you around. Peter is... coming up now, I'll follow him off the ground. Head slate. Go ahead. Hey, somebody's gonna land there. They landed in the field. Whoa. Head slate. Okay, you can be the biplane coming overhead about 300 feet. Okay. Any other calls? Tail slate coming up right now. Right now. Jim, that was better. Hold on. Rehearsal, guys. This is just rehearsal. Ready? And action. Altitude local high. I think it's been almost 10 years since you've been trying to do this. Pitch forward, get a really good view. Eagle, you're looking great. Coming up 9 minutes. Roger, understand. Go for landing. 3,000 feet. Tässä näkyy selvästi vähän sitä editointia, mitä ne on editoinut juttuja. Peter has put a mark back there where he wants you to land. What's it look like? 5.5 pounds. It's a tire. Nine forward. Forward. Is it a good spot? Good to know? Yeah. Is that it? Yeah. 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 Command override off. And then I'm off. We're home. 413 is in. Man on the moon. Okay. Okay. Ready? And action. What do you think? Well, it's not a good idea, but what were you gonna do? Tämä kestää vähän vajaa minuutin vielä. Tässä on lopussa aika mielenkiintoisia kohtauksia myös. Forget it. Wait a minute. You know what I'm saying? Mm-hmm. This is this shot, right? Only then, what are you going to move around another master before you get in closer? Oh no, this sequence right here. Yes, the two shot of you just picks it up from there. And they're moving it from 4 foot and comes back. Uh-huh. As the scene progresses, we're going around. Yeah. Because I don't think you can divorce this kind of station from that. I don't think it just came from 5 solid minutes of this. Mm-hmm. Very important to understand that you're reacting the way we would react to seeing this. Näkyykö? Se on mukaan kuussa, sitten tässä on tämä lippu ja täällä on jotain vähän heikkoa tässä kuva, mutta jotain ehkä valaistuslaitteistoa muuta. Ja sitten täällä on studiokatto tämmöistä. Mitä tuosta voidaan päätellä, niin ei voi kauheasti luottaa noihin kuuvideoihin. Ehkä siellä on käyty jollain muulla teknologialla tai teleporteilla tai aluksella, mitä meille ei kerrota, mutta siellä luultavasti on jotain, mitä meille ei haluta tietävän, joten ne on kuvattu sitten Nevadan aavikolla sekä studiossa nämä pätkät. Siltä vähän vaikuttaisi, sen takia NASA ei ole pystynyt tuomaan julki niitä alkuperäisiä videoita, on väittänyt, että ne on vahingossa nauhoittanut niiden päälle tai ne on kadonnut ja kaikkea, että niiden tarina on muuttunut pari kertaa. Eli selkeästi näitä asioita peitellään ja näistä pitää ihmisellä valehdella. Koko ajan enemmän paljastuu totuuksia näistä asioista.
No niin, eli nyt olisi käsittelyssä Aerial Humanoidin haastatteluosa 4. Eli tämä perustuu Matilda O'Donnell McElroyin tekemiin haastatteluihin, jossa hän haastatteli tämmöistä Roswellista, Roswellin maahansyöksystä löytynyttä humanoidia telepaattisesti, ja sitten hän kirjoitti ylös ja puhui ne, mitä hän kuuli, tai sai tietonsa telepaattisesti, niin sitten siellä oli useita tämmöisiä konekirjoittajia. Niin nämä perustuu niihin vastauksiin, mitä Aerial kertoo, ja välillä hän vastasi kysymyksiin, ja välillä hän sitten kertoi pitemmin omia juttujaan, niin nämä tekstit perustuu siihen. Aerial antoi haastattelussa, tämä osa kertoo enemmän sit historiasta, niin hän antoi täysin erilaisen kuvan maapallon historiasta ja erilaisten asioiden kulusta ja mikä on johtanut mihinkin ja niin edespäin. Ja meillä historiakirjassa on täysin erilainen kuva siitä. Ja eli Domani on jotenkin ehämpi kuva tästä historiasta ja mehän nähdään vaan se paikallinen ja sit ajallinen totuus ja historiassa aina voittaa ja kirjoittaa sodista aina sitten jutut ja sitten on aina Venäjän ja Suomen näkökulman taas ihan eri ja niin edespäin. Ja se on tällaista. Nämä Domanin joukot on tarkkaillut ihmiskunnan tieteen ja sitten kulttuurin kehittymistä vuodesta 1150 lähtien. Eli aika pitkä aika ja tällä aikana vanha imperiumin joukot tässä aurinkokunnassa tuhottiin. Eli Domaini ja vanha imperiumi on vähän taistellut niin keskenään, ne on kaksi tietynlaista joukkoa. Mutta tämä perustuu vuoteen 1947, eli sen jälkeen on myös sattunut nämä asiat muuttua aika paljon, että pitää ottaa huomioon, että tämä perustuu siihen tietoon. Mutta sen tietynlaisen kauko-ohjatun hypnoosioperaatun vaikutukset on sen jälkeen laantuneet, mutta ne vaikuttaa vieläkin nykypäivänäkin. Eli on tietynlainen, hän puhuu semmoista tietynlaista hypnoosimatriksitajuussysteemistä, mikä vaikuttaa meihin. Ilmeisesti nämä vanhan imperiumin kaukohallintahypnoosilaitteistot sai osumaan näiden sotien aikana. Ja sen seurauksesta sitten tai vaikutuksesta niin isbeille, eli meille ihmisille, sieluille, niin edespäin ihmisille, alkoi tulla muistoja entistä elämistä tai sitä niin kuin teknologiatietoutta. Ne alkoi muistaa teknologiaa ja tiedettä, mitä ne oli jo oppinut sitten entisissä elämissään. Ja sitten kun niillä tuli näitä sieltä tietoutta ja kokemusta jonkinlaista niin kuin muistia, ja kun tämä hypnoosilaitteisto oli, se vaikutus oli vähän laantunut, niin silloin loppui tämä niin kuin Dark Ages-aikakausi, eli tämä pimeä aikakausi, joka silloin oli oli Euroopassa niin kuin se keskiaikana ja niin edespäin, niin se alkoi sitten se vaikutus lakkaamaan. Tästä lähtien ihmiskunta alkoi pikkuhiljaa sitten kehittyä enemmän, että ne ei ollut enää niin rajoittuneessa tilassa. Niin tiede ja matematiikka ja tämmöinen kehittyy. Tietos fysiikan peruslajeista sekä sähköstä muutti maapallon käytännössä yhdessä päivässä. Mahdollisuus muistaa teknologiaa palautui monille älyköillä tämän 1150-luvun jälkeen ja tähän liittyy sitten myöhemmin muun muassa Sir Isaac Newton, niin hän alkoi muistaa sitä asioita ja sen kautta muutaman 10 vuoden aikana toi todella paljon asioita uudelleen valoon. Eli uudelleen muisti asioita, hän ajatuksissaan niin kuin keksi niitä, mutta oikeasti hän vaan muisti niitä, mitä hän oli aikaisemmissa elämissään kokenut ja tietänyt. Alkuperäisesti kukaan ei pysty keksimään noin paljon matemaattisia kaavoja ja funktioita ja tiedeasioita yhden elämän aikana, eikä edes satojen elämien aikana, mitä Sir Isaac Newton sitten kehitti niin pienessä ajassa. Isaac Newtonhan kehitti tosiaan muutama 10 vuoden aikana ihan uusia oppialoja ja uusia fundamentaalisia matemaattisia oppeja ja niin edespäin, mitä sitten on koulutettu sen niin kuin eteenpäin ihmisille. Maapallon ispiit on alkanut muistaa pikkuhiljaa näitä asioita, pieniä paloja teknologiasta, joita on olemassa ympäri universumia. Sitten Aer kertoo, että teoreettisesti jos kaikki nämä niin kuin unihypnoosisysteemit saataisiin pois päältä, niin me saman tien muistettaisiin kaikki meidän entiset elämät. Mielenkiintoista.
Eli me saataisiin kaikki muisti takaisin, mutta tämä maapallo on ollut semmoinen tietynlainen vankilaplanetta, ja sen tarkoitus on ollut pitää meidät semmoisessa rajoittuneessa tilassa ikuisesti, promoten välinpitämättömyyttä, epätietoisuutta, taikauskoa, sotia, ispien eli ihmisten välillä ja niin edespäin, jotta me pysyttäisiin tämmöisen elektronisen voimakentän takana, mikä on semmoinen tietynlainen Matrix-hypnoosijärjestelmä, joka sitten pitää meidät tietyllä lailla unessa, ja siihen sitten liittyy nämä koulutusjärjestelmät ja muut mediat ja muut, mitä nyt me tiedetään, että aika paljon siellä on kaikenlaista systeemiä. Kuten noissa aikaisemmissa osissa, niin Aira tässä myös muistuttaa, että ispit on todella on tuotu maapallolle joka puolelta galaksiamme muista vanha imperiumiin planeettajärjestelmistä, mutta tämän jälkeen on tullut myös näitä indikolapsia, mitkä sitten on reikarnoitunut myös sitten, niin kuin kaikki ei ole siitä vanhaa imperiumin kautta, jotka on tullut muuttaa tätä järjestelmää, mutta osa on heitetty tavallaan tänne vankilaan. Eli tämä on aika monimutkainen asia, mutta tänne on syntynyt porukkaa muun muassa, eli meillä on ollut entisiä elämiä, ja sitten meidät on niin kuin tuotu syntymään tänne, meidän tietos on siirretty sieluun, mistä halutaan kutsua, niin meitä on tuotu muun muassa Siriukselta, Aldebaronilta, Pleiadeelta, Orionilta ja Drakonikselta ja monista muista järjestelmistä, myös järjestelmistä, mitä ei ole meidän niin kuin, kirjoissa, mitä me emme tiedä niitä planeettojen nimiä ja niin edespäin. Eli täällä on paljon ispejä, jotka tulee nimettömistä planeettajärjestelmistä, kulttuureista, kielisistä sivilisaatioista ja niin edespäin. Me ei tiedetä niitä, minkälaisia siellä on kaikki ollut sitten. Jokaisella oma kielensä, uskomusjärjestelmänsä, moraaliset arvot, koulutus ja historia. Ja hän kertoo sitä, että kun tänne on sitten tuotu näitä ispeitä, niin ne on sitten sekoittunut yhdessä maapallon entisten alkuperäisten asukkaiden kanssa, jotka on tullut toisesta tähtijärjestelmästä 40 000 vuotta sitten, anteeksi 400 000 vuotta sitten. Ja ne silloin perusti, ne on tullut perustamaan silloin Atlantiksen ja Lemurian sivilisaatiota, eli ne on kaksi sivilisaatiota, mitä on ollut aikaisemmin olemassa, mitä on nyt sitten ruvettu tuomaan tänne, tai silloin aikoinaan, jotka sitten tuhoutui myöhemmin. Ne sivilisaatiot jäisivät hyökoaaltojen alle maapallon magneettisen kentän muutosten takia. Ja ilmeisesti, Airelin mukaan ilmeisesti juuri nämä ispit olisivat alkuperäisiä lajeja, ihan niin kuin ensimmäisiä, jotka sitten alun perin meni Australian kehittämään sivilisaatiota, eli ne lähti niin kuin Australiasta leviämään. Ja hän kertoo, että nämä vanha imperiumin sitten asettamat lajit tänne oli täysin, tai ne sivilisaatiot oli täysin erilaisia, mitä vanha imperiumin omat sivilisaatiot on, jotka on NS-elektronisia avaruusoopperia. Eli on tietynlaista illuusiota, elektronisia avaruusoopperia. Eli se pidetään esimerkiksi tietynlaisessa näytelmässä koko ajan. Atomisesti poverisoituja kasaumia kattaa monialaa yhtiöitä aikaisemmista sivilisaatioista, jotka oli valloitettu ydinaseilla ja kolonisoitu toisesta galaksista tulleiden ispien voimin. Eli nämä imperion omat sivilisaatiot olivat elektronisia avaruusopperia, jotka oli atomisesti poverisoituja kasaumia kautta monialayhtiöitä aikaisemmista sivilisaatioista, jotka oli valotettu sitten ydinaseella ja kolonisoitu toisesta galaksista tulevien ispien voimin. Eli toi on aika mielenkiintoinen lause. Ne on illuusia, tai ne on niin kuin kasattu isoista yhtiöistä, ne on täynnä byrokratiaa, ne on semmoista illuusio, se on se juttu. Ja sitä on koitettu tällä maapallolla kehittää myös. Tämä puhuukin vähän tästä byrokratiasta jonkun verran Airilta tässä, että suora lainaus Airililta. Byrokratia, joka kontrolloi aikaisempaa vanhaa imperiumia, oli vanha avaruusopera yhteiskuntaa, jota johti totalitäärinen konfederaatio, joka muodostui planetaarisista hallituksista, joita säädeltiin brutaalilla sosiaalisella, ekonomisella sekä poliittisella hierarkialla, jonka päähahmona toimi kuninkaallinen monarkki. Eli siellä on tietynlainen hierarkia, missä monarkki hallitsee, ja hän kertoi siitä, ja tämä on vähän sama kuin meilläkin täällä on, niin kuin, mihin aika paljon perustuu tämä, että on presidentti tai kuningatar tai kuningas ja niin edespäin. Ja Air kertoo sille, että tällaisia yhteiskuntia kehittyy yleensä planeetoilla, jossa
kansalaiset hylkää oman vastuunsa ja ne siirtää se vastuun autonomiselle itsesäätelylle sitten, että se järjestelmä sitten säätelee, että mitä sä saat tehdä, mitä et saa tehdä. Niin kuin me tiedetään, että maapallolla on eri kulttuureja, missä on eri säännöt, esimerkiksi ikärajat ja muut vaihtelee, niin se vastuu siirtää niin kuin pois. Okei, valtio niin kuin säätää kaiken. Usein tässä vaiheessa ispit sit menettää vapautensa dementoiduille ispeille, jotka kärsii ylitse pääsemättömästä paranoiasta, että jokainen ispi olisi heidän vihollisena. Se on se heidän paranoia, näiden hallitsijan. Ne luulee, että jokainen on vihollinen. Ja joka pitää kontrolloida ja tuhota. Eli nämä ajattelevat sitä, että meidän pitäisi jotenkin kontrolloida ja tuhota. Heidän lähimmät ystävät ja liittoväiset, joita he rakastavat ja arvostavat, kirjallisesti rakastavat heidät hengiltä. Tai heidät rakastetaan kirjallisesti hengiltä. Eli ne tekee toisilleen sitä, että ne, niin kuin, ne on todella hyviä liittolaisia, mutta sitten ne kuitenkin puukuttaa aina selkää. Ja koska on olemassa tämmöisiä ispejä tai ihmisiä, jotka antaa vapautensa pois, niin siitä johtuen sitten Domain on oppinut, että vapaus pitää voittaa. Eli jos joku haluaa olla orja, niin silloin on käytännössä vapaus olla orja. Ja, eli se pitää voittaa, sitä pitää vaatia. Tämmöinen näkökulma. Sitten tässä kertoo, että Domain on sitten, kun tämä vanha imperiumi on vähän semmoinen drakoninen järjestelmä, niin Domain kertoo siitä, tai Air kertoo siitä, miten Domain on sitten on vallottanut niiden johtavan planeetan. Eli tämä vanha imperiumi on niin kuin, niiden johtava planeetta on otettu haltuun. Ja, vaikka Domainin sivilisaatio on huomattavasti nuorempi ja pienempi kooltaan, on se jo paljon voimakkaampi ja paremmin organisoitunut ja yhdistynyt. Niin tämä on se pointti siinä, että sen takia ne pystyy hallitsemaan paremmin asioita kuin se, että kaikki jaetaan pikku alueisiin, niin kuin esimerkiksi sotajärjestelmässä compartmentalization jaetaan niin osa-alueisiin, niin se ei olekaan hyvä juttu. No, Air käyttää taas vähän mielenkiintoisia termejä, niin kuin suomen kieleen kuulostaa mielenkiintoiselta, mutta kuitenkin hän käyttää tämmöistä termiä kuin epähemmoteltu, eli hiljattain epähemmoteltu saksalainen totalitäärinen valtio, eli Tangertu on 47, tämä kertoo ilmeisesti Hitlerin ajoista. Eli hiljattain epähemmoteltu saksalainen totalitäärinen valtio on samankaltainen vähän kuin tämä vanha imperiumi, että niissä on samoja piirteitä, mutta ei läheskään niin brutaali, eli se vanha imperiumi on ollut paljon brutaalimpi kuin tämä natsiajan systeemit. Ja ainakin 10 000 kertaa vähemmän voimakas. Eli mielenkiintoista. Monet ispit sitten on tänne maapallolle syntynyt sen takia ihmisiksi, että he ovat väkivaltaisesti olleet totalitääristä hallitusta vastaan entisissä elämissään, niin heitä on heitetty tänne niin kuin rangaistuksena. Tai sitten koska he ovat olleet psykoottisesti todella julmia, eli niitä ei ole pystynyt kontrolloimaan myös. Eli se on johtunut just siitä, että vanha imperiumi ei pystynyt hallitsemaan. Niin se on yksi syy, minkä takia tänne on inkaroitunut porukkaa. Osa on siis Starsida ja muualta, mitkä on tullut auttaa. Osa on sieltä vanha imperiumi, mitkä on niin kuin heitetty tänne. Ja Airi jatkaa kertomista siitä, miten tänne sitten on niinku tuotu, kun mehän synnytään niinku mielentyhennyksen kautta, eli me ei muista meidän entisiä elämiä, niin Airi kertoo tästä enemmän, että ainoastaan tämmöinen demoninen itseä palvela hallitus voisi käyttää logiikkaa ja tiedettä vaikuttaakseen sitten, vakuuttaakseen semmoisen ultimaattisen ratkaisun, että nyt näin pitää toimia. Et ratkaisu on se, että toi pitää muurahata, sen mieli pitää tyhjentää, sen tietoisuus pitää siirtää tonne. Eli hän kertoo, että täällä on paljon niin kuin artisteja, neroja, keksijöitä ja muita, mitkä on heitetty vaan tänne planeetalle, koska ne on ollut epäsopivia sinne drakoniselle hallitukselle siellä vanhan imperiumin ajassa. Ja sitten lisäksi, että täällä on näitä artisteja, neroja ja muita, niin täällä on poliittisia vastapuolia, mitkä on ollut eri mieltä. Sitten täällä on tappajia, varkaita ja perversejä. Ja, eli täällä on koko galaksin niin kuin vammautunein porukka tämän Airilin mukaan. Eli tuossa oli vähän sama, mitä aikaisemmissa osissa hän on kertonut myös tästä, että okei, täällä on nyt artisteja ja muuta.
Mutta hän jatkaa sitten vähän historiasta kertomista, että alkuaikana ISPit lähetettiin tänne vankilaplanetalle maa tosiaan, mutta ne lähetettiin Intian alueelle, eli silloin kun vanha imperiumi lähetti, ei niin alkuperäiset vaan nämä, mitä vanha imperiumi lähetti, niin lähetettiin Intian alueelle ja sitten ne lähetettiin leviämään sieltä, niin oli tietynlainen koodisto annettu, niin kuin, että alitajuisesti ne lähtee leviämään tietylle alueelle. Ja sieltä ne lähti leviämään Mesopotamiaan, Egyptiin, Mesoamerikkaan, Atsaehen, Kreikkaan, Roomaan, Eurooppaan ja uuteen maailmaan. Eli nämä olivat johdettavissa hypnoottisilla käskyillä seuraamaan vanha imperiumin antamia kaavoja, jotka vanha imperiumin vankilajohtajat oli antanut. Ja tämä oli hyvin kehittynyt mekanismi, joka piilotti oikean aikan ja pajan. Tämä oli hyvin kehittynyt mekanismi, joka piilotti oikean aikan ja paikan. Eli siitä, kun heidät oli laitettu tänne leviämään, niin oli tarkoitus, että ne lähtee sieltä nopeasti eri puolille, ettei pystytä selvittämään sitä oikeaa paikkaa ja aikaa, missä he on niin kuin kehittynyt. Jos ne olisi voinut kasvaa siinä alueella ja levinnyt semmoinen luontoisesti, niin se olisi ollut paljon helpommin selvittää, missä on se keskipiste. Mutta se oli ihan tarkoituksella, koska se oli osa sitä hypnoosia. Ja tarkoitus oli tosiaan vangita nämä tänne maahan, ja että ne ei muista mitään sitä aikaisemmista elämistä ja siitä, miten ne olisi tullut tänne käytännössä. Koko ajan pidetään esimerkiksi tietynlaisessa keinotekoisessa unessa. Ja sitten meille luotiin semmoinen tietynlainen kulttuuri ja nämä ajatukset ja muut, ja mitkä ei ollut yhtään samantapaisia kuin mitä meidän entisessä elämässä oli ollut. Eli me luotiin täysin uusi identiteetti tietyllä tavalla. Eli hän kertoi, että jokaisen feikkikulttuurin kielet, pukeutuminen ja kulttuuri on tarkoitettu uudelleen pakottamaan unohtamista, koska ne eivät muistuta vanhaa imperiumia aikaisemmista planeetoista, joista heidät on tuotu. Kauan aikaa sitten aikaisemmin tietynlaiset sivilisaatiot pyrkivät toistamaan itseään uudestaan ja uudestaan, koska ispit, jotka loivat ne, tulivat tutuiksi tietyille kaavoille ja tyylille, ja ne pysyvät heidän mukanaan. On iso työ keksiä kokonainen sivilisaatio, kulttuureinen, arkkitehtuurinen, kielenen, tapoineen, matematiikkaneen, moraalisin arvoineen ja niin edelleen. On paljon helpompaa kopioida vanhoja, ennen tunnettuja, toimivia kaavoja. Hitta Airil vähän paneutuu tarkemmin tähän maapallon historiaan vähän tarkemmin, että hän kertoi, että Domainin joukot oli tuonut sitten veediset hymnit Himalajan alueelle noin 8200 vuotta sitten, ja tällöin oli jo olemassa joitain yhteiskuntia. Ja tällöin arjanit valtasivat Intian ja toivat veediset hymnit mukanaan. Eli Domainin joukkoihin kuuluu useita eri lajeja ja rotuja ja eri planeetan asukkeja, niin tästä tulee taas tämä arjanit, mikä on mainittu myös siinä itse asiassa viime videossa, mikä käsitteli Hitlerin salaista ufoteknologiaa, joka on saatu kuulemun arjaneilta. Mielenkiintoista, että tässä on mainittu tämä sama laji sitten myös. Eli tässä on kerrottu, että arjanit valtasi Intian ja toi sinne veediset hymnit. Nämä veerat oli niiden arjaneiden tai Domainin joukkojen oppimia ja muistamia. Ja niitä oli kannettu suullisesti sukupolville 7000 vuotta, ennen kuin ne laitettiin sitten kirjoitettuun muotoon. Eli ne oli kauan ollut suullisessa muodossa, ennen kuin ne laitettiin kirjoitettuun muotoon. Tuon aikana yksi Domainin joukkojen jäsen inkarnoituu maapallolle Vishnuna. Eli Vishnu oli ilmeisesti se, joka toi sitten tekstin. Mä en tiedä, mitä näissä menee, mutta tässä kuitenkin, tai sitten tätä jälkeen, mutta tässä puhutaan kuitenkin, että yksi heidän Domainin joukkojen henkilöstä sitten reinkarnoitua, eli syntyi Vishnuna. Ja hänet on kuvattu monta kertaa Rig Vedana, ja hän on vieläkin yksi hindujen jumala. Vishnu taisteli sitten uskonnollisessa sodissa vanha imperiumin joukkoja vastaan. Hän on hyvin tehokas ja aggressiivinen ispi sekä upseeri, joka nykyään on siirretty muihin tehtäviin Domainissa. Eli hänen oli tarkoitus syntyä tänne maapallolle suorittamaan tietynlaista tehtävää. Ilmeisesti nämä veediset tekstit, tai ainakin tämä uskonnollinen sota, oli orkestroitu hyökkäykseksi ja kapinaksi Egyptin Pantheonia
Pantheonia vastaan. Ja tämä oli vanha imperiumin luoma, tai Egyptin Pantheoni. Ja sitten, eli luotiin tämmöinen tietynlainen konflikti, ja sen tarkoitus oli sitten vapauttaa ihmiskunta feikkisivilisaation elementeistä, jotka olivat keskittyneet useiden jumalien palvontaan ja taikauskoisiin rituaalimenoihin. Eli niin kuin Domani halusi niistä eroon, tai ihmiset halusi niistä erään, Domani halusi vähän auttaa siinä. Ja kun oli kaikkea useiden jumalien palvontaa ja taikauskoisia rituaalimenoja, ja sitten, joita sitten papit muun muassa suorittiin. Ja kaikki on osa vanhan imperiumin mentaalista manipulaatiota, piilottaakseen heidän rikolliset toimintansa maapallon ispeiltä, eli nämä papisto ja muu kuuluu siihen niin kuin juttuun. Papit tai vanginvartijat ovat olleet mukana uudelleen pakottamassa ideaan, että yksilö on vain biologinen keho ja ei ole ikuinen henkinen olento, niin kuin me oikeasti ollaan. Vanha imperiumi haluaisi ihmiset saada uskoa siihen, että yksilöllä ei ole identiteettiä, yksilöllä ei ole entisiä elämiä, yksilöllä ei ole valtaa kautta voimaa, vain jumalilla on voimaa ja valtaa. Eli tämä on se näkökulma, meidät ihmiset on laitettu uneen. Ja jumalat ohjaa sitten pappeja, jotka on sitten ihmisen ja jumalan välillä, ja sitten ihmiset palvoo niitä jumalia, mutta niiden pappien oppien kautta, ja ihmiset on käytännössä niiden pappien orjia tiedostamattomasti. Ja nämä papit sitten pelottelee ihmisiä muun muassa ikuisella helvetillä ja kautta kirjoituksella, jos ihmiset ei tottele heitä. Eli tässä on vähän niin kuin sillä tavalla, että käytetään ihmisiä hyödyksi. Ja sehän nyt aika selkeä, jos katsoo aika paljon, mitä Vatikaani ja nämä uskonnot on saanut aikaan sitten nämä, mitä aina sitten vuosittain on tullut näitä lasten hyväksikäyttötapauksia ja muuta, niin se ei ole ihan niin kuin valosta tämä toiminta kuitenkin, vaikka ne koittaa esittää, että se olisi niin kuin positiivista, mutta se on ihan just toiminta. Sota tämmöisessä henkisessä vallottamisessa Domainin ja vanha imperiumin välillä taisteltiin aikana 1500-1200 EKR, ja Domainin joukot koitti opettaa konseptia yksilöllisyydestä ja ikuisesta henkisestä olennosta ihmisille, että me ollaan ikuisia henkisiä olentoja, ja että me ollaan niin kuin, ja niitä opetettiin vaikutusvaltaisille ispeille ja vaikutusvaltaisille ihmisille maapallolla, että ne voisivat jakaa sitä tietoa eteenpäin. Yksi näistä tapauksista johti todella traagisesti tämmöisen konseptin väärin ymmärtämiseen, väärin tulkintaan ja sitten väärin toteuttamaan. Eli oli semmoinen tietty idea ja se pervertoitiin, muutettiin tarkoittamaan, että on olemassa vain yksi isbi sen sijasta, että on useita isbejä. Eli idea pervertoitiin tarkoittamaan sitä, että on olemassa vain yksi isbi sen sijasta, että on olemassa useampia isbejä, eli ikuisia olevaisia. Ja tämä oli selvästi törkeä väärinymmärrys ja äärimmäistä haluttomattomuutta ottaa vastuu omasta voimasta. Ja selvästi tämä oli osa sitä vanhaa imperiumin unohdushypnoosioperaatiota, eli että meillä ei ole sitä voimaa, vaan se on aina jossain ulkopuolella, aina rukoillaan jotain ylempää. Eli se on se juttu. Silloin me ei löydetä meidän omaa voimaa. Eli hänen mukaan me ollaan kaikki isbejä. Eli on, olla. Siitä se tulee sanasta is, be, on, olla. Eli olevaisia. Ollaan aina oltu ja tullaan aina olemaan. Meillä on ikuisia henkiä kaikki. Meillä on luoja. Ja sitten kun porukka oppi siihen oppiin, että on vaan tämä yksi jumala ja muuta. Ja aina siirtää vastuu aina muille. On se sitten koulutusjärjestelmä tai on se sitten Jumala tai mikä tahansa, niin hän sanoi, että on helppo opettaa tätä muunnettua käsitystä olennoille, jotka eivät halua ottaa vastuuta heidän omista elämistään, ja orjat ovat sellaisia olentoja. Niin kauan kuin yksilö valitsee ja siirtää vastuun luomisesta, olemassaolosta ja henkilökohtaisesta vastuullisuudesta omiin ajatuksiin ja toimintoihin liittyen muille, on hän orja. Eli aika mielenkiintoisesti loppuun, mä haluaisin tahan sanoa vielä, että haluatko sinä olla orja vai haluatko sinä käyttää omaa sisäistä valoasi ja olla luoja sekä voimakas olento? Haluatko siirtää aina vastuun muille ihmisille vai haluatko ottaa itse vastuun ja ruveta itse luomaan asioita sen sijaan, että sä aina kyselet ja etit muualta?
että uskallaksa ottaa vastuu omista teoistaan ja lähtee luomaan uutta maailmaa. Tällainen. Kehitytään kaikki olevaisina ihmisenä, eli isbeinä. Sellainen oli kakkoskausi. Mukavaa, että olette olleet mukana. Huhhuh, aikamainen duuni ollut näissä kyllä, ja oli kiva tehdä. Ja kolmoskaudesta ei ole mitään nyt päätetty, mutta jos yhdessä päätämme, että semmoinen tulee, niin sitten se joskus tulee, mutta pidetään se tähän asti ainakin, tai pidetään tällä hetkellä ainakin salaisuutena, koska nyt ainakin mä otan ainakin pari vuoden loman, että mä en nyt tee vähän aikaa mitään muuta kuin omia videoita sitten omalle kanavalle, senkin voi tilata tuolla videon tiedoissa sitten. Kansi se Token Tupeen kautta ehkä mennä. Mulla on YouTubessakin, mutta se YouTube menee välillä banniin, kuten tiedämme. Että on välillä postausbannit. Kiva, että olette olleet mukana. Jos enemmän kiinnostaa nämä avaruusjutut, niin tsekatkaa suomenklaktinenitto.net. Meillä sillä on suomenklaktinen paitakin täällä päällä. Ja näitä tuotteita saa muuten nyt lisää. Ja itse asiassa ne on halvempia ja parempi laatuisia myös. Ja toimitetaan lähempää myös tällä hetkellä vaihdon tavarantoimittajan noihin liittyen. Mutta jos kiinnostaa, niin tsekatkaa suomenklaktinenitto.net. Sieltä voi liittyä myös jäseneksi sitten. Niin jos haluaa tukea tätä, että tutkitaan näitä asioita yhdessä, jaetaan tietoja ja niin edespäin. Ja mitä UFO-kirjaa sitäkin on nyt ihan vakavasti miettinyt tässä, että sitä voisi kirjoittaa. Että näistähän saa jo hyvä matku siihen. Ja, eli kässärit on kaikki ylhäällä näihin liittyen, mitä on näissä puhuttu. Ja sitten voi kirjoittaa myös jotain lisää sinne ja kertoa ehkä vähän omasta elämästä, omia kokemuksia ja muuta. Niin siitä saisi ihan mielenkiintoisen setin. Mutta se sitten johonkin tulevaisuuteen. En lähde sitä sen enempää. Nyt on aika paljon stressejä ja muuta. Kiva, että olette tykkäily videoista ja muuta. Pistäkää ihmeessä videolle kommentti, mitä olette tykkäily kausista, mitä UFO-jaksoista ja tälleen. Jakakaa videoita, tykätkää niin edespäin. Kyllä te tiedätte, hei. Mukava, että olette olleet mukaan. Se on morjes. Vespa kuittaa. Tämä ei ollut sitten hailmaan, tämä oli semmoinen kameran peitto. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suhteen.